No niin, tervepä terve taas kaikille. Se on mestari Jallu taas täällä. Ja tänään, kuten huomaatte, pelataan taas vähän lisää Hitman Blood Moneyta. Ja tällä kerralla meillä on tässä käsittelyssä semmonen kenttä kuin Curtains Down. Joten pidemmittä puhetta, mennäänpä sitten suoraan siihen, jotenkas Curtains Down lähteepi sitten tästä. Eli siis, no, nobody gives a shit about this. Eli siis meillä on niinku kohteena on Kill Alvaro Del Vade ja Kill Richard de la Hunt. Todella ranskalaisia on nimiä. Tää ärsyttävä, kun tää M tässä puhuu koko ajan. Okei, mutta me nyt mennään valitsemaan nää asset. Eli me nyt ei varmaan tässä kovin paljon tarvita silverballeria. Me otan ihan vaan varmuuden vuoksi, että jos niinku jotain vähän tarvitsematonta tapahtuu. Joten aloitetaan tämmösten tehtävä. Eli siis Alvaro, Del Vade ja Richard de la Hunt. Mä nyt nopeasti tästä ekana avataan tämä ovi ja mä juostan tänne. Tää tyyppi nousi entä tästä, että hää, onks sulla jotakin asiaa? Kyllä mulla on. Painetaan eetä, niin voidaan chatata tämän kanssa. Skipaattaa tämä, koska tässä pitää oikeasti olla nopeammin. Mutta periaatteessa se antaa meille takin, jonka sisältä me otetaan niinku semmonen tavallaan toisen maailmansodan aikainen pistoon. Sitten me mennään tähän venaamaan, että tämä jätkä tästä menee näin. Hienot silmät. Okei, nyt se. Se ei kato. Ja me juostaan tänne aika lailla nopeasti. Mennään tänne ovelle. Avataan ovi. Juostaan tämän taakse, valitaan täältä. Tässä on siis se toisen maailmansodan aikainen pistooli. Otetaan sedative syringe, koska tämä on niinku semmonen, että tämä ei tapaa, vaan tämä vaan niinku tainnuttaa. Joten me otetaan se. Me mennään tähän taakse, silloin kuuluu suojaimen, niin se ei kuule meitä. Sitten me nukutetaan se tästä näin. Sitten me raahataan tämä ruumis. Meidän pitää tässä oikeasti nyt toimia nopeasti, koska se sama tyyppi, joka sieltä ovesta silloin tuli, se tulee vielä tänne takaisin. Avetään tästä ovi. Tulehan nyt tänne. Naku jätkä. Hävitetään ruumis. Kuka ei ikinä sitä tuolta löyä. Me juostan tänne päin. Mie nyt en ole varma, että ollaanko me tässä jo vähän myöhässä. Tuolta nimittäin tulee yhdessä vaiheessa joku tyyppi tuolta, mutta me oltiin... Me oltiin tarpeeksi nopeita. Oota, joo, me mennään just tästä. Ja tästä nyt tulee semmonen kohta, ootahan. Ja täällä on tämmönen opera, kuuluu, että on käynnissä. Me mennään tähän huoneeseen. Tässä on nyt niinku, no, te kyllä huomaatte sen kohta. Me asetetaan se oikea toisen maailmansodan aikainen pistoli tuohon. Kävellään täältä ulos. Tuo jätkä lähtee käymään kusella. Se on hyvä, että niinku tuo tyyppi ei saa oikeastaan niinku huomata, että sieltä täällä jotakin. Seuraavaksi me juostaan tänne ylöspäin. Kukaan ei meitä tunnista, kun meillä on tommonen hieno tatuointikin vielä tuolla niskassa, niin ei kukaan huomaa. No niin, se voit lähteä. Sinä voit lähteä, sitä ei tarvitse minun kiinnittää huomiota. Mä asetetaan nyt tähän tämmönen pommi. Tuo pommi nyt periaatteessa pudottaa tämmösen ison kynttelikön toisen meidän pääkohteen päälle. Miepä sitten näytän, miten se sitten toimii, kun... Anteeksi. Mielenkiintoista, että jos me saisi tönästyä tuosta alas, mutta... Me yritetään tämä kuitenkin nyt saada tästä Silent Assassinina. Viime kerralla sitä ei oikein yritetty, koska oli vähän silleen... Who gives a fuck? Assassin. Kyllä ovista ulos, nää onkin auki, ja... Okei. Me kävellään tänne. Mennään tänne kaappiin. Ja nytten tässä sitten joudutaan venaamaan, nimittäin aika lailla pitkään. Meidän pitää venata tässä sen aikaa, että nuo harjoitukset loppuvat. Me otan teidät sitten mukaan siinä vaiheessa. Eli niinku tästä kartalta näkyy siis, tuossa nimittäin, niinku tuossa on tuo meidän kohe, tuo punainen lätkä, tuossa te varmasti se ehkä näette. Ja tässä tämä tyyppi, jota minä nyt osoitan tässä ihan selvästi tarkemmin. Se tulee sitten kun nämä harjoitukset päättyvät, niin se kävelee täältä niinku tätä kautta tänne huoneeseen. Ja se vähän niinku silleen, olenpas minä niin hieno mademoiselle, pitävät minusta varmasti tai sitten ehkä moni shirt, jos se on vähän sen tyyppinen jätkä. Se jättää sen pistolin tuohon. Siinä vaiheessa kun se on jättänyt sen pistolin, me pelotetaan se niinku silleen, että kun me tullaan tätä kaapista silleen. Se sitten juoksee sitä ulos. Se juoksee tänne portaakkoon. Meidän pitää siinä vaiheessa lähteä täältä. Tää opera on niinku just sopivalla äänenkorkeudella tässä. Se tyyppi juoksee tuonne. Siinä vaiheessa me tullaan tätä kaapista tai niinku mennään ottamaan se tavallaan se leikkipistooli. Ja sittenpä se ottaakin sen vahingossa se oikein pistolin. Siinä vaiheessa meidän pitää myöskin edetä suht koht nopeasti yhteen tiettyyn paikkaan, mistä me sitten räjäytetään se kattokruunu. Eli nyt enää mennään taas tekemään tuon harjoituksen uudelleen. Ja nyt me voimme nauttia tästä kauniista musiikista, mikä tässä ihan piakkoin alkaa. Mitä nyt? Älkääkä sitten kysykö, että mitä tää tyyppi tässä niinku laulaa. Mut hyvin niinku tämmönen mahtipontinen kappale, silleen 5/5. Ja
Ja siis tässä niinku periaatteessa nyt nähdään, että se niinku, kuten tuolla huomasitte, se ampuu tuon jätkän tuolla leikkipistolla ja se niinku esittää tuossa kuollutta, mutta sitten kun me vähän tehdään tää omalla tavalla, niin sittenpä se oikeesti ampuukin sen jätkän. Sit se on kuseessa. Ja nyt me tässä nähdään, että tää toinen on niinku tämmönen se magnifique. En osaa sitä ranskaa, tuon niinku ehkä ainoa. Ja me ei usko se, että tuon niinku meinaa, että niinku magnificent. Ainakin toivon, koska muuten me ei saa itteni näyttämään todelliselta perisellä. Niitten harjoitukset loppuu juurikin nyt. Tämä olla hyvä. Nyt sitten venattaa, että tämä tyyppi tässä kävelee sitten tänne päin. Ja se tulee ihan kohtaa tänne huoneeseen. Mitä se tulee juurikin sieltä. Ja en tiedä. No okei, nyt se on jo varmasti sen kyllä laittanut sen pistooli. Nyt näin. Okei, nyt me juostan. Me otetaan tämä leikkipistoli. Me mennään takaisin tänne kaappin piiloon. Tänne niin huomaatte, että se juoksi tuonne portaikkoon. No niin, nyt sieltä tulee sitten poliisi tarkistuttamaan tämän tilanteen. Että mitäs ihmettä? Täältä oli hälytys. Ja nyt pääsemme ihailemaan tämän tyypin hienoa ilmettä. Ei tällä perkele mitään ollut. Ja nyt tämä se meidän näyttelijä sitten palaakin tänne takaisin. Voimme tässä hieman ihastella sitten, kun se ottaa tuon oikean pistolin tuosta esille, niin me voimme ihastella, kun hän... Onks nää kaikilla tyypillä niinku joku tämmönen hammasongelma? Tai niinku kaikilla on... Näyttäis niinku ihan, että kaikilla olisi joku kultaiset hampaat, kun kiiltää sen verran. Hienot viikset. Siinä oli kyllä niinku paras ampumisen äänitehosta ikinä. Mikikään ottamassa tuota jostakin aseen ja sitten kun heti kun me ammuin sille. That's my badass weapon. Okei, okay, nyt sitten harjoitukset jatkuu. Me venattaa, että nämä molemmat tyypit lähtee tältä jo. Kuten me vähän veikkasinkin, sitten tulee takaisin. Mutta nytten se kävi nopeasti vielä tuolla meikkaamassa. Elikäs nytten me laitetaan tämän tänne holsteriin. Me avaamme tämän oven. Nyt me juoksemme taas nopeasti tänne yläkertaan, koska meidän pitää oikeasti olla tässä nopeita. Kuten jo sanoin, ajoitus on tärkeää tässä tehtävässä. Sitten me mennään sinne samaan niin tavallaan paikkaan, missä me pläntättiin se pommi. Juostaan tänne. Painetaan kontrollia ja sitten S, että tämä niinku hyppäisi tästä tänne alas. Nyt se sitten osaakin hypätä. Hitman osaa hypätä. Ja nyt me otamme täältä tämän detonatorin, eli räjäyttäjän otamme esille. Nyt me vaan venaamme, että kunnes nämä tässä näyttelevät tämän kohtauksen loppuun ja toi sitten ampuu tuon tyypin ja... Well, you can guess the rest. Eli tuossa on tosiaan se kattokruunu, mikä me aiottaa sitten pudottaa tuolla istuvan ton jätkän päälle. Noniin, nyt tulee tää ampumiskohtaus alkaa. Nyt kuunnellaan tässä vähän sen tätä laulua. Tässä pörrää näitä muutamia vartioita tulee näistä ovista, mutta jotenkin ne eivät meitä täältä huomaa. He ovat lievästi sokeita. Siis tuostahan on ihan mahdotonta nähdä tämmöstä tyyppiä, joka ei erotu tästä niinku millään tavalla. Kaikki värit matsaa ihan siis ihan täysin näkymätön. Jaha, the guy from Finland pelaa nyt peliä Team Fortress 2. Kiva huomautus. Okei, mutta nyt tätä alkaa lähemmän loppuun, joten nyt me toivotaan, että se oikeesti sitten ampuukin toi jätkä. Noni. Okei, kyllä, se ampui sen oikeesti. Noni. Sinänsä erikoista, että niinku aika suhtkoot hiljainen pistooli. Niinku tämmönen... Eikä edes mitään äänenvaimeninta tai... Toisen maailmansodan pistolit. Ei ääntäkään. Tuo tyyppi alkaa niinku tossa olemaan silleen, että... Hei, eikö... Jumalauta, se jätkä mutta kuoli ihan oikeesti. Vittu, nyt mä oon kuse. Sitten tää jätkä on ihan silleen, ei mun frendi delas. Ja nyt se lähtee niinku juoksemaan tänne päin. Sitten me venattaa, että se niinku juoksee tuota käytävää tosta pitkin. No niin, sieltä se juoksee sit se silleen, oi! Ja nytten me räjätetään kattokruunu ja... Näin. Ei mennyt niinku elokuvissa. On niinku aika lailla kaikki kunnossa, että meidän pitäisi nyt periaatteessa vaan tästä enää nyt kiipeä! Noni. Okei, nyt ne huomasivat, että oho, siinä onkin ruumis! Ei elää la... Kiipeä nyt sitten takaisin ylös. No nyt... Ei. Menee vaan siitä sivulle! Okei, nyt menee! Yes, okei, eli nytten... Nyt me ollaan selvillä vesillä. Pulut on vähän kärventynyt tänne. Tänä... Juu, erikoinen asento kyllä ihan niinku... Kyllä me nyt tietää, että pulut lentää osa, mutta emme tiedä sitä, että ne osaa uhmata painovoima. No niin, mutta
nää tyypit on sille, mitä tapahtuu? En minä tiedä ainakaan, en se ollut minä. Ja nyt te badatsi pelaa Call of Duty Modern Warfare 3. Okei, nyt me vaan juostaan ja juostaan ja juostaan tästä näin. Otahan. Mistäs me tulimme? Me tulimme tuolta ovesta. Kukaan näistä ei välitä. Mitä? What? Anteeksi, mutta mitä hemmettiä? En ollut minä! Te ette saa ikinä... Oi! Tyyppi, suoja minu! Tästä tuplaovista ja... Ha! Ei vessa! Ei vessa! Ha! Mistä ne tunnisti mut? Poliisit, älkää kiinnittäkö mitään huomiota! Nyt, ei! Avaa se! Avaa se! Avaa ovi! Avaa! Aa! Eskö? Mitä No ei tullut kyllä varmasti nyt ehkä Silent Assassinia. Witnesses, kuka miut mukaan näki? Professional. Noise. Ei, ei yhtään ääntä ei pidetty. Kaipa mä sitten kontinuoin. Suut retrivo miinus 5 000. Uus puku nyt löytyy ihan helposti. No niin, mutta siinäpä olikin sitten tämä kenttä oli tässä. Toivottavasti piditte. Jos haluatte lisää vielä Hitman and Blood Moneyta, mitä minä kyllä mielelläni teen, niin muistakaa jättää sinne kommentteihin, että haluatko nähdä lisää. Ja jos piditte videosta, voitte painaa tykkänappi. Jos oikein paljon piditte, voitte sitä suosikki, niin kaikki onhan täysin vapaaehtoista. Mutta niin, minä olen Mr. Jallu ja me näemme seuraavalla kerralla. En tiedä vielä, että minkä pelin parissa. Mutta näemme sitten silloin, joten heipä hei!